No niin, taistelu täällä Iisimmässä Kankkaan Montussa tauonnut juuri hetki sitten. Ensimmäisenä tässä haastateltavana vierailija Jokipoikien päävalmentaja Jouni Varis. Onnittelut voitosta ja mietteet illan ottelusta. Kiitos. No, ottelu. Taas sitä mestiskiekkoa. Hienoa lätkää. Ja. Hyvä kun voitettiin. Ensimmäinen erä meiltä, niin kyllä me vähän telineessä oltiin. Olisi kuvitellut, että kotijoukko olisi ollut vähän telineessä, että kävivät eilen Rovaniemellä, mutta me oltiin. Ja totta kai sitten päästiin niin tunnepuolella ja pelipuolella siinä erän viimeisellä vitolla. Päästiin rinnalle ja ohi ja siitä saatiin energiaa ja toinen erä meiltä ehkä pelin paras. Kolmas erä sitten tuossa johtoasemassa pelaamissa, niin siitä pitää joukkuetta kiittää. Et puolustettiin tiiviisti ja vettiin toi maalin etu hyvin ja totta kai ja Härski otti sitten ne tarvittavat kopit ja saatiin 3 pistettä ja ihan hyvä tulos. Hyvä, kiitoksia ja tosiaan mainitsit tuosta ottelun alusta IPK tänä aamuna 4 kotiutuvasta Rovaniemen reissulta ja siinä kumminkin kääntyi se alku niin, että ehkä IPK vei sitä, mutta sitten kun teillä niin pääsi jalat mukaan, niin ottelu kääntyi ja varmasti ihan ansaitut pisteet lähtee teidän mukana Joensuun. Joo, kyllä niin kuin IPK tuli, kyllä me niin kuin varoiteltiin tänä aamulla poikia, että kyllä se Jasi saapi siihen vauhtiin tuohon joukkoon, se niin kuin tuli saanutkin ja onneksi selvittiin siitä. Hyvä, kiitoksia ja turvallista kotimatkaa. Kiitos. Tässä haastattelupisteellä IPK on pääkäskyttäjä Janne Sinkkonen. Kuten tuossa jo Jokipoikien Jouni Varis totesi, että ottelu alku oli IPK-merkkinen. Mitä Jasi näet syitä siihen, että ottelu sitten edetessään alkoi kääntymään Jokipojille ja varsinkin kakkoserä erittäin selkeästi jopa Jokipoikapainotteinen ja merkkinen? No 4-4 maalipaikat siinä, en tiedä missä sun kanssa ollaan oltu pelissä, mutta 2 isoa virhettä siihen ja kaveri siitä johtoon, että ottelu oli laadukas mestiskiekko tänään, että siellä joutui kamppailemaan paljon ja vääntää ja laadukas vierasryhmä, että harmi, että ei tuolta oikein tullut mitään, mutta matka jatkuu. Siellä IPK:llakin hyviä paikkoja, varsinkin tuossa kolmannessakin erässä. Joonas Haras Jokipoika maalissa oli ehkä yksi illan hahmoista. Miten näet siellä ainakin omaan silmään pisti, että ehkä muutamat niin sanotut kärkipään miehet vähän varjojen mailla ja pikkusen ehkä kateissa isossa kuvassa? No joukkueurheilusta on kyse, että se on sitten toimittajan tekemä oma raportti, jos se haluaa heittää jonkun pussin alle, mutta jos me yksi tehdään, niin se nyt ei varmaan ihan hirveästi ole pelkästään kärkimiesten vika. On 2 iltaan. Eilen me jäätiin vähän kaikesta vajaaksi. Tänään meillä reagointi oli paljon parempaa. Ja toi hyökkäysalueen kesto meillä on tällä hetkellä se ongelma, että me ei saada niitä pitkiä hyökkäyksiä juurikaan aikaisin. Kolmas erä oli sitten jo. Siellä me saatiin niitä mylläköitä aikaa. Ja vaikka se Harald paljon pomputti siellä, joka oli sinänsä tiedossa, että maaliedusta ei kyllä tule olemaan tässä sarjassa. Heitä vastaan varmasti helppo. Sen kerran, kun se pomppu tuli siihen, niin siellä oli äijät putsaamassa pois ja me ei päästy niin kuin niihin kiekkoihin. Kyllä. 2 ottelua takana. Kausi on vielä nuori. Tästä on hyvä lähteä kumminkin varmaan eteenpäin ja kehittämään tuota peliä ja joukkueen tekemistä. Ja ei muuta kuin onnea jatkoa ja kiitoksia paljon tästä haastattelusta. Kiitos.